siinä sulla on mukana. Hei, onks tää kaikki himassa? Ei kun tää on Jussi ja se on mun kaveri ja ihan normaali, se on niinku mä. Helvetti. Suklaan poikiahan te olette. Hei, täällä mitään tuhkaluukkumeininkiä sieltä, sen tiedätte. Ei kun ei mä mitään suklaata myydä, kun telttapaikka vaan. Paska, tää on tähän matkalla. Ei kun polkupyörämatkalla. Perkele mitään pyllyleikkejä sitten, tää on vielä molempia nenää.